Tuomas Tuokkola, tervetuloa Teams-haastatteluun suoraan linja-autosta. Kiitos. Hei, tosiaan Jussi Tapola on tällä hetkellä varotoimenpiteenä pois näistä kahdesta ottelusta. Miten tämmöinen sohdunvaihto, miten tämmöinen toteutetaan, kun tämmöiset äkilliset tilanteet tulee eteen? No kyllähän siinä nopeasti reagoidaan siihen olevassa olevaan tilanteeseen. Ja tämähän tuli tiistaina illalla, Jussi soitti puoli 10 aikaa, että nyt on tällainen tilanne. Ei siinä oikeastaan sen kummempaa. Siinä päivittää tilanne ja sitten mennään eteenpäin. Että ei se niinku semmoinen älyttömän vaikea prosessi ole, koska tässä ollaan kumminkin pitkään tehty yhdessä ja me kaikki tiedetään, mikä tämä maailman tilanne on, niin nyt mennään sen mukaan, mikä on järkevintä ja oikein. No mites sitten nyt, kun Jupe tosiaan on pois ja saatat tuosta nyt vastuunvalmentajan roolin niin sanotusti pariksi peliksi, niin miten muuttuuko sun rooli jotenkin kopissa tai yleensäkin tuo penkillä? No ei se rooli varsinaisesti muutu, että Jussi on Jussi ja minä on minä. Että se on niinku se millä tässä mennään, että eikä tässä mikään sillä lailla muutu, että Jussi on nyt vaan pois ja meidän tehtävä on pelata ja hoitaa oma tehtävämme ja meillä on laaja valmennus ja jäsenvalmennusryhmän kanssa mennään ja ainut muutos oikeastaan mitä tapahtuu, niin passo hyppää puolustamaan pelaajat, pakit ja mä pelutan tänään hyökkäin. Eli aika pienillä muutoksilla päästään. Onko ootteko jotenkin Jupen kanssa yhteydessä tuossa pelin aikana tai erätauoilla, tai ootteko jotain tämmöistä sopinut? Vielä ei ole sovittu mitään, mutta kyllä mä luulen, että siinä jonkinnäköinen yhteys erätauoilla mahdollisesti on. Että tietysti jos pelataan hyvin, niin voi olla, että ei ole, mutta tilanteen mukaan mennään sekin. Ja toki tänään ollaan oltu aamulla, viimeiset linkit on käyty läpi, että tämä on Jussin joukkue, Jussin tarina, ja nyt Jussi ei ole läsnä, mutta me viedään sitä tarinaa eteenpäin. No tosiaan koronatilanteet vaihtelee ja nyt eletään tosi ikäviä hetkiä, että kaiken näköistä sattuja tapahtuja yleisö ei saa tulla, mutta onko tämmöisiä keissejä varten jotain varotoimenpiteitä tai jotain protokollaa teillä jo mietitty valmiiksi, että jos näitä tulee, niin miten sitten toimita? No ei meillä itse sitä protokollaa ole siihen, mutta onhan me tiedetty tämä koko ajan, että näin tässä voi käydä ja sinänsä on niin onnettomuudessa on nyt tässä hetkessä, että passo tuli justi vastaavasta karanteenista tuonne takaisin, että sillä lailla meillä on niin kuin miehitys olemassa. Ja miten mä sen tiivistysin sanoisin, mutta se, että tehtävänjako meillä on aika selvä, kuka tekee, mitä tekee ja mitenkä toimitaan. Ja siinä kohtaa kaikki tekee kumminkin kaikki ja autetaan toisiamme aika paljon ja niin paljon kuin mahdollista totta kai. Ja nyt tilanne on tämä ja nyt me tehdään toimenpiteet tähän ja keskitytään sitten tuohon illan peliin. Sivutaan nopeasti CHL-retkeä, minkä tuonne Saksanmaalle teitte. Siinä oli kaiken näköistä ja pääsitte pois, mutta minkälaisia fiiliksiä sinä pyöri päässä, kun aamupäivällä tuli tieto, että ei tänään sitten pelatakaan? No joo, kyllähän sehän oli pettymys. Se oli meille kaikille pettymys ja sitten kaikkien kommervenkkien jälkeen, milloin se retki sitten muodostui, niin sehän oli taas yksi niistä tilanteista, että tarvitaan nopeasti miettiä, että mitä tässä tehdään ja aika nopeasti selvistä konetta ei saada sille illalle, että lähdetään pois. Sitten kutsuttiin rauhalla ja Leppi siihen valmentajien ja palaveri, että mitä tässä tehdään ja Leppi sanoi ensimmäisenä, että ei hän ainakaan tuolla huoneessa makaa koko iltaa. Ja sitten me vedettiin itse asiassa hyvä reeni, valitettavan kallis reeni niin kyllä seuran kannalta, mutta hyvä reeni saatiin aikaan ja inhottavaa, että noin niin kuin kallis retki tulee tehtyä, mistä ei ole mitään hyötyä, mutta sama aikajänteeseen niin kuin tämän joukkueen kehityshistoriasta tarinassa, niin sitten se illallinen, mikä siinä tiistain illalla Münchenissä syötiin, niin siinä oli myös sellainen lepposa ja rauhallinen fiilis, että siellä oltiin, mitä ei voitu ja niin kuin seurannut, että kumminkin vaikka taksimatkat siihen tuli, että kuinka se reissu oli järjestetty, niin rehellisyyden nimissä niin käytiin Münchenissä, mutta monta ihmistä ei kyllä tullut sen reissuaikana nähtyä, että erikseen asuttiin hotellissa ja erikseen oli ruokailut järjestettynä ja erillisessä terminaaleissa lähdettiin takaisin, että niin kuin ihmismäärä, mitä nähtiin se retkiaikana, oli todella minimaalinen ja se on varmasti yksi osuus, että me ollaan tässä menossa tällä hetkellä pelaa. Siitä seuraavana hyvä aasinsilta kysymykseen, mikä on joukkueen terveystilanne tällä hetkellä?
nyt tarvii koputtaa puuta, että terveystilanne näyttää erittäin hyvältä, että ensi viikolla maanantaina Austin on ollut jo jäällä, ei ole ollut kontaktireeneissä, Salmela tuli tänään hallille mukaan, niin ensi maanantaina, toki tässä on nyt jo kaksi kovaa peliä välissä, mutta ensi maanantaina voi olla ensimmäisen kerran tänä vuonna niin täys rosteri harjoituksessa mukana ja täydessä pelikunnossa, ja se on hieno asia, jos näin tulee tapahtumaan. No nyt tosiaan olette bussissa matkalla Lappeenrantaan tänään kello 17 sitten Saipaa vastaan peli, ja nyt tosiaan sitten huomisellekin tuli vielä yksi peli, eli aika monen bussirulianssi on meneillään, että ensin Lappeenrantaan ja sitten seuraavana Helsinkiin. Minkälaista peliä on lupa odottaa tän illan kamppailusta? No kyllä mä tuossa aamulla palaverissa pelaajien kanssa käytiin läpi, että varmasti on vaarallinen vastustaja tänään, että ne oli just tuon pitkällä vierasreissulla tai kahden pelin vierasreissulla länsirannikolla ja otti kaksi kertaa selkää sieltä, ja se, että mikä Saipan tarinaa alussa rakennetaan uutta kotihalli, ne on kerinyt tasaan rivitä siitä, niin varmasti tulee sellainen luisteluvoittoinen Virran peli tunnetaan, varmasti tai muuta sitä, niin tulee luistelle äärettömän kovaa, että kyllä meidän niin luistelu, joka on palvalmius, on tänään puntarit, että mitä me ollaan valmiit itse kamppailemaan ja luistelemaan, niin se tulee määrittää. No miten otitte joukkueessa tai otatte vastaan näitä ottelusiirtoja, mitä nopeastikin joudutaan tekemään? Totta kai tosi hienoa, että päästään pelaamaan, mutta tosiaan Nordikselle sitten huomenna heti. Mitenkä tämä retki teidän osalta menee? No joo, kyllä valitettavaahan se on, että niin valitettavaa se on sanoa, että näitä nyt tulee ja näihin sopeudutaan. Että eihän se ollut oikeastaan se maanantai. Aamuhan oli vähän semmoinen ympäripyöre, että meidän piti katsoa peliä, mutta sitten se meni viikon suunnitteluun järjestelyihin, että sitä tehdään. Meidän kannalta hyvä, me ollaan kahteen viikkoon nyt pelattu yksi peli tässä. Syksyn pelattu aika tiiviisti, niin meidän kannalta hyvä, että me päästään pelaamaan. Ja nyt sitten pelataan tämä peli, viidet alkaa peli, ja pelin jälkeen ajetaan Helsinkiin. Ja eiköhän me taas kohtuullisissa kuplaolosuhteissa toimitaan, ja sen jälkeen huomenna täällä aamulla Nordicilla vähän vedyttelee, katsotaan illan kuviot ja kello 17 paukahtaa, sitten huomenna heti uusi peli käyntiin. Ja se on tämän loppuviikon plääni, ja sitten viikonloppu päästään oman perheiden kanssa. Se on hieno juttu, että päästään pelaamaan, ja pelihän on näyttänyt, niin kuin puhuttu, että hyvältä näyttänyt. Sitten vielä nopeasti CHL-peli tai finaalipaikka ratkaistaan yhdellä pelillä Nokia-areenalla meidän kotiottelussa. Minkälaiset fiilikset tuosta? Se on ensinnäkin se on oikein, että yhdellä pelillä ratkaista, että tässä olisi aika vaikea varmaa tekemistä, mitä isompia kommervenkkejä saatikaan tehdä, mitä lähtee vielä Saksaan, niin sekin se olisi vähän epäoikeudenmukaista tilanteessa. Mutta tilannehan sama kuin oli meillä Veksiötä vastaan ja Ruania vastaan, että eka peli tasaan ja toisella peli ratkaistaan, niin sinänsä peli on niin kuin yksinkertainen ja selvä molemmille joukkueille, että voittaja menee finaaliin ja pelipanoshan on iso molemmille joukkueille, ja toivotaan, että kaikki menee hyvin, ja 25. päivä päästään ilmeisesti tällä hetkellä tyhjässä hallissa pelaa se peli, mikä on sinänsä harmi, että teemme kaikkemme, että siitä mennään finaaliin. Se on juuri näin, ja se on hyvä, että se saadaan pelaamalla ratkaistua, ettei ei tarvitse mitään kabinettipäätöksiä tehdä. Hei Tumppi, kiitoksia ajastasi, ja paljon tsemppiä koko joukkueelle näihin kahteen peliin. Juuri näin, kiitoksia. Kiitoksia. Moi.